Käykääpä etsimässä jostain vanha puulusiikka, sillä tänään tehdään jotain kivaa niistä. Tähän tarvitaan puulusiikka. Mä oon maalannut tää puulusiikka jo valmiiksi vähäsen. Sitten askartelumaalia ja tyhjä jogurttipurkki. Aloitetaan maalaamalla naama tähän puulusiikkaan. Sitä voi aluksi vaikka vähän luonnostella. Ja kun on luonnosteltu, niin sitten vaan maalaamaan. Sitten kun on maalattu, laitetaan nenä. Se voi tehdä vaikka taas tämmöisistä helmistä, tai sitten se voi ihan maalatakin. Ja silmät. Mä nyt laitan tälle tämmöiset valmiit askartelusilmät. Kun on saatu silmät ja nenää paikalleen, niin seuraavaksi laitetaan sille hiukset. Hiuksina voi käyttää pumpulia, tekokarvaa. Mitä nyt keksin? Mä nyt käytän tämmöstä vanhaa joulukoristetta. Liimataan sitten taakse. Näin. Ja sitten sillä laitetaan vaatteet. Kannattaa kurkata sinne vaatekaappiin, jos on vanhoja vaatteita, mitä on raskii leikata. Mä käytän tämmöstä vanhaa yökkärin hihaa. Se on tämmönen kiva pitsireunus. Mä laitan nyt langalla paikalle, mutta sitä voi liimailla tai ommella ihan miten tykkää. Sitten siirrytään siihen jogurttipurkkiin. Mulla on tässä jo valmiiksi päällystyt tämmönen purkki. Siihen kanssa vaan liimataan kangas päälle ja annetaan sen kuivua. Sitten kun purkki on kuivunut, niin sitten voidaan laittaa tää puulusiikka. Siinä laitetaan reikä tonne purkin pohjaan. Laitetaan sitä reiästä läpi. Laitetaan tää vaate kokonaan tänne. Ja näin tää purkkinukke olisi sitten valmis. Saadaan tämmönen kurkisteleva pelle. Ja näitä purkkinukkeja voi tehdä erikokoista purkeista ja erikokoista lusikoista. Tää on tehty isommasta purkista ja isommasta lusikasta tämmönen merirosvo. Ja näillähän voi sitten ommella lisää vaatteita. Ja tälle merirosvolle on tehty tämmöiset käetkin. Niitäkin voi sitten askarrella. Ja näille voi tosiaan tehdä huiveja ja mitä nyt ikinä keksii. Voi käyttää ihan omaa mielikuvitusta näihin. Thank you.